Tervetuloa Eduskuntataloon. Eduskuntatalo on meidän suomalaisten valitseman 200 kansanedustajan työpaikka. Talo on meille kaikille avoin itsenäisyyden monumentti. Eduskunnan työ on lakien säätämistä ja eduskunnassa päätökset tehdään täysistunnossa. Täysistunto on poliittisen keskustelun keskipiste, ja täällä tehtävät päätökset vaikuttavat meidän kaikkien jokapäiväiseen elämään. Täysistunnossa kansanedustajat keskustelevat ja äänestävät lakiesityksistä ja valtion talousarviosta, eli siitä, miten meidän verorahojamme käytetään. Myös EU-asiat ja kansainvälinen yhteistyö ovat usein asialistalla. Täysistuntoja on tiistaisin, keskiviikkoisin, torstaisin ja perjantaisin. Ajankohtaisimmat poliittiset keskustelut käydään kyselytunnilla. Silloin kansanedustajilla on tilaisuus esittää minuutin kysymyksiä ministereille, joilla on niin ikään minuutti aikaa vastata kysymykseen. Kyselytunteja ja itse asiassa kaikkia muitakin täysistuntoja voi seurata suorana verkkolähetyksenä. Olennainen osa kansanedustajan työstä tapahtuu valiokunnissa. Valiokuntia on 16, eli eduskunnan EU-kannoista päättävä suuri valiokunta, sekä 15 erikoisvaliokuntaa. Valtiovarainvaliokunta päättää ainoana valiokuntana rahankäytöstä. Useimmat kansanedustajat työskentelevät kahdessa eri valiokunnassa. Valiokunnissa on hallituspuolueiden ja opposition edustajia. Usein kansanedustajan ammatti tai mielenkiinnon kohde liittyy valiokunnan toimialaan. Valiokunnissa kansanedustajat perehtyvät lakiesityksiin ja niiden taustoihin huolellisesti. Valiokunta kutsuu asiantuntijoita kertomaan, mitä vaikutuksia lain säätämisellä olisi. Usein valiokunta esittää muutoksia hallituksen esitykseen. Lopuksi asia palaa täysistuntoon, jossa asiasta voidaan äänestää. Kansanedustajia on 200, ja he ovat järjestäytyneet eduskuntaryhmiin. Poliittiset linjanvedot syntyvät pääosin eduskuntaryhmissä. Niissä jäseniä yhdistää saman puolueen jäsenyys tai arvot. Enemmistö kansanedustajista kuuluu hallituspuolueiden eduskuntaryhmiin. Ne tukevat yleensä hallituksen lakiesityksiä, mutta esittävät niihin myös muutoksia valiokunnissa. Oppositioryhmillä on tärkeä rooli demokratiassa. Ne arvostelevat hallituksen toimintaa, esittävät vaihtoehtoja ja vaativat ministereitä perustelemaan hallituksen tekemiä ratkaisuja. Melkein kenestä tahansa voi tulla kansanedustaja. Kansanedustajan pitää olla täysi-ikäinen Suomen kansalainen. Eduskuntavaalit järjestetään joka neljäs vuosi. Jokaisella äänioikeutetulla on vaaleissa yksi ääni. Äänestäjänä voit vaikuttaa siihen, kuka yhteisistä asioista päättää. Yksi asia yhdistää kansanedustajia yli puoluerajojen. Se on halu rakentaa parempaa Suomea. Käytännössä kansanedustajien työnä onkin sovittaa yhteen 200 näkemystä paremmasta huomisesta.